No niin, sitten vielä pikainen vilkaisu kolmosen huomiseen ohjelma Antiin. Me aloitamme kello 6.28 huomenta Suomella 2,5 tunnin sukelluksella päivän puheen aiheisiin. Illan ilon alusta huolehtii uutisminuutti ja kello 17.33 kutsuu meitä mukaan matkaansa Star Trekin uusi sukupolvi, joka huomenna kohtaa kaukana ulkoavaruudessa kapteeni Picardin kaksoisolennon. Megavisailemaan ryhdytään kello 18.30, kello 19 ovat vuorossa 7 uutiset ja kello 19.30 etsitään kultaista hanhea Disneyn ihmeellisessä maailmassa. Suomen listaa selataan läpi uusintana nähtävässä ohjelmassa kello 20.20 ja illan päätteeksi kuunnellaan, kuinka se keskiyön kutsu kolmoskanavalla kaikuu. Eli tähän tapaan tällä kanavalla huomenna tulettehan jälleen silloin seuraamme. Tämän tiistain osalta kiittelemme ja toivotamme oikein hyvää yötä.